Tervetuloa Deju2 Terassila-osioon. Ja tänään ollaan Erkan Bistro et Restaurant paikassa. Ja kuten tapana on, niin ensimmäisenä arvostellaan vähän sinne terassia. Ja erittäin hienolta terassilta vaikuttaa. Tällainen mukava punainen matto ja aurinkosuojat löytyy. Erittäin hienoa paikkoja noin 40-60 asiakkaalle. Ja Erkanissa on se hieno puoli, että täältä saa myös pizzaa ja hamppareita ja erittäin hyviä pizzoja. On aina ollut fania, olen edelleen. Voisin epäillä, että Kymenlaakson parhaat pizzat löytyy täältä. Maisemat on erittäin hienot, koska itse ravintola löytyy suoraan puiston vierestä. Tässä on myös lähellä koulu. Ja Kotkan bussiasemakin on hyvin lähellä, ei ole mitään ongelmia. Koulukadun varrella Kotkassa löytyy. Ja nyt itse pääasiaan. Eli tänään on vuorossa Sandelsin Hana olut. Ja pidemmittä mutkitta lähdetään tutustumaan, miltä Sandelsi maistuu. Kuuma päivä voi kyllä vaikuttaa asiaan, mutta erittäin raikkaalta vaikutti Sandelsi. Ja eri oluissa tulee aina tämmöinen tietty, nyt kun niitä on juonut erilaisia oluita, niin huomaa aina, että Sandelsi on semmoinen, jonka maku jää niin sanotusti hampaisiin ja ikeniin. Elikkä joka oikeastaan lisää tätä raikkauden tuntua erittäin mukavalla tavalla. Pahoin, että jos täällä tuulee vähäsen, sille ei voi oikein mitään, että täällä tuulee. Mutta ei se mitään, ottakaa selvää. Mukava, että kesällä vähän tuulee, kuuma on muutenkin. Mutta otetaan se toinen hörppi vielä varmistuakseen asiasta. Päähän, joka on erittäin mukava, ei niinkään kirpeä maku, vaan semmoinen erittäin pehmeä maku jäi suuhun. Ja tässä ei kyllä oikeastaan ole mitään muuta kuin sitä perinteistä oluen makua. Ihan pieni vivahde on mallaksesta ja suuret jää tuonne ikeniin jää raikkauden maku. Ja kesäisiä menopelejä menee ja erittäin hieno homma. Ai kun omistaisi tommosia. No. Ja sitten erittäin kuohkea. Kyllä vielä se kolmannen kerran purskutus tästä. Ja sehän kuohkuaa kuin koski. Erittäin raikasta, erittäin varsinkin kylmänä ja erittäin hapakasta, vaikka on hanasta, eli ei voi valittaa, erittäin hyvä kokemus. Erittäin perussuomalaiseen makuun oleva olut, voin suositella terassille, jättää pienen janon maun, joka voi tietenkin olla hyvä, eli tämä on semmoinen terassin aloitusolut ehdottomasti. Eli se antaa sen, että vielä jää vähän jano, että vielä voisi ottaa yhden lisää. Erittäin hyvä ominaisuus terassioluessa. Paitsi jos se jää vain sen yhteen, niin silloin tää ei kyllä välttämättä. Tää on kyllä semmonen, joka hinkuu sitä toista vielä putkeen, mutta no, se on ihmisestä kiinni. Ja ei mitään. Jatketaan terassikeleen, jatketaan kesää ja käykäähän polttamassa itsenne auringossa niin kuin minä olen tehnyt jo pari kertaa tänä kesänä. Nyt ei palaa enää niin pahasti. Ja jatketaan terassikeleen, jatketaan terasseita, jatketaan maistelua ja oikein hyvää kesää. Moi moi!